Ehto. Aloitetaan videon kuvailu pyörälenkillä Tero ja Matin kanssa. Nyt vähän harmittaa. Tero nimittäin takakumi on tyhjä. Taas. En tiedä onko tota reikä vai... Varmaan reikä on. Että tämmönen tota porukkalenkki nyt tässä vaiheessa. Että katsotaan. Matti laittaa kumihanskat käteen ja ei muuta kuin kumi irti ja sitten katsotaan, että mikä siinä on tilanne. Täällä on oma pyörä ja Matin pyörä. Ja... Matti näyttää. Joku soittaa mulle harvinaista. Ruotsista soittaa. Ei vastata. Ruotsista soittaa. Ruotsi ei kannata vastata. Joo, Ruotsista. Nyt tätä uutta kumia. Kyllä vähän viettää. No niin, ilmaa kumeihin. Tos siinä ei mitään ole semmoista niinku ihmeempää. Mitään lasinsirua tai muuta sitten. Vitsi kun ei huomattu kattoa tuota, niin. Tätä. Ei tullut. Mä kattelin tässä vähän. Oonko mä paikannut sen kerran? Näkyykö tässä tätä? Ei oo mitään. Kuusi paaria. Ei oo mitään. Paljonko käsillä saa? Onko tietoa? Kuinka monta paaria? Saahan tällä vaan kun viittii vaan. Niin. Työntää ilmaa purista. Sitten kiinni vaan. Eikö niin, matka jatkuu. Ehkäpä. Tuon kumi takarengas kiinni. Tarviiko vielä? Toi vakkaa vasta menossa, että alkumatka. Aika vaiheessa. Miten näyttää? Tässä vaiheessa. Mulla on yksi takakumi sitten vielä, jos lisää tulee näitä. Ei tää riitä. Laitetaan vähän. Rengasrikkoja. Matka jatkuu. Älä päästä pois. Siinä. Nyt sitten lähtee taas. Lähetään. Siinä oli vähän erilainen aloitus videolle. Rengaskolla aloitettiin tätä videota kuvaamaan. Tosiaan Tero ja Matin kanssa lauantai-lenkillä. Tervetuloa uuden videon pariin. Sen takia tästä pojista ohi, niin saa kuvamateriaalia. Muuten mä taidan tulla perällä aika lailla. Täällä on hurjakuntoisia miehiä, muut kuin minä. Hieno keli on kyllä kaikkinensa. Siinä kun rullasuksi hiihtäjäkin. Matkalla. Joo, siellä on vähän säröjä tiessä. Täällä rupee vihertämään aika lailla. Jos näkyy, niin voi kukkia tuolla tota. Näyttäis jo kukkiva. Ihan viikossa on tota päräyttänyt tota hihreeksi ja siellä voi kukatkin. Kukki tuolla hieno maatalo tuossa taustalla. Nyt on lievestuoreen helmisimpukka taukopaikalla. Helmen kebab. Ei nyt tuota kuitenkaan, olisiko kahvia munkkitiedossa. Siinä tuossa oli eilen kaksi hallaspulla ja yksi munkki. Vismatallin miehelle ja mikäs Tero on. Sulla on yksi pyöräilypaita, mutta se on... Mulla on kaikki uutta. Se on merkkituote, mutta se on minkään tallin merkkituote. Miten niin? Tää maksaa mulle. Ah, se maksaa. Sulla on hyvä sponsori.
Paras mä oon tullut. Mulla on 50, teillä on vähän tota enempi. Miika kiilaa vauhtia koko ajan. Pyytää lisää. Tämän treenin otsikko on 74 kilometriä peesailua. Ei mä muuta ole tehnytkään tähän asti. Uusi hieno kypärä pitää esitellä. Tällainen tota. Mullakin. Joo. On hieno. Pojilla on kaikki tällainen. Mä katsotaan sininen väri vähän niinku nyt tulossa muotiin tällä hetkellä. Mä tulin sinistä väriä hankkiva. Menee lasitkin sitten uusiksi, kun tässä on tätä punaista tässä näin. Mä tota kesäaikaa kuitenkin varuste hankin noin. Kolme kertaa. Erolla on uudet hienot Shimano. Mulla on vanhat. Ja Boa kiinnitys vielä. Boa kiinnitys. Mullakin on valkoiset. Mulla on vanhat. Joo, hienot valkoiset kuitenkin Matilla. Kyllä tää on tämmönen välinen laji. Ai Boa kiinnitys. Niin, niin kuin lenkkareissakin on nykyään. Aha, okei. Okay. Niin. Sä oot tutustunut lenkkikenkiin. En oo Boa kiinnitys. Pidä tota. Mistä liikkeestä ostit? Ihan joka liikki. Joo, tää just. Tää on Teron, kato tämä tyhjä sisäkuumi. Meneekö se roskiin sitten? Vähän niinku Terokin tyhjä, niin on täällä kummisen. Tuonne kahvia saa, tässä saa sitten. Jyväskylään asti. Näillä vehkeillä tuolla näkyy kalustoesittely vielä. Tähän vaiheeseen tuolla meikäläinen. Tervelo. Ja matka meneillään lukee. Matka meneillään. 2 tuntia 12 minuuttia. No niin, 2 se. Tuntia. Joo, sen verran on taivallettu. Kun mä otan tosta noin. Niin oliko kilsoja? Kipeä. 62,7. 127 on keskisyke mulla toistaiseksi. 127. Joo, ihan hyvillä tykkeillä on mennyt. Ei saanut koko matkan. Vielä jatkuu. Kolari ollut. Jos ei ole käynyt pahempi. Niin mene sitä vaan sitä välistä. Joo. Saisiko sitä mennä kuitenkin? Siinä on joku tota... Hirvi, kato! Siinä on hirvi, joo. Oho. Katoppa, kato. Oho, hirvi oli. Joo. Näittekö? Joo, kyllä. Auton kanssa vissiin törmännyt, oisko? Näittekö? Joo, joo. Tero ja Matti kääntyy tästä näin. Morjesta. Tää on kohta Halssilassa. 74 kilsaa tulee tästä lenkistä. Joo, joo. Lenkki tehty. Se perustoivakka lenkki. Tero ja tota... Matin kanssa. Ihan tota paremmalla vauhdilla mentiin, kun sain peesailla 20 minuuttia nopeammin kuin tota viime kerralla. Nyt oli 28,7 keskiarvo, eli selkeä tota ero. Täällä tota, näkyisikö täällä Rinteen Joonas Sarakuivisto ja sitten tuo pikajuoksija. Tämä missä nimi tota, täällä taustalla. Hieno on keli. Kesä on tullut tuota Suomeen. Tosiaan niin kuin tuumasin, niin vihertää jo aika mukavasti. 28,7 joo. Keskivatit nyt oli 131. Olisiko se vähän? En tiedä, noussut. Sain tosiaan peestä paljon. 132 keskisyke. Uuden videon tekoa sitten. Morjesta.